Ensin voisin esitellä itseni, koska mä olen se ainoa uusnaama tässä tänään. Eli Marja Konttinen. Tulen pelialalta, markkinoinnin alalta, mutta teen paljon myös taiteen puolella hommia sekä oman yhtyeen kautta, mutta myös tehdään paljon videotaidetta. Teen omaa NFT-kokoelmaa Visavuorelle, eli olen tosi kiinnostunut tämmöisestä niin kulttuuriperinnöstä ja miten se tulee digitaalisessa maailmassa läsnä. Ja olen ollut tuossa Metagalleria-projektissa mukana Kansallisgallerian kanssa viime vuonna kokeilemassa ensimmäisiä kokeiluja tuolla virtuaalimaailmoissa ja mitä se tarkoittaa museotoiminnolle esimerkiksi. Mutta tässä on nyt paljon tuttuja naamoja. Itse asiassa mä voisin vielä esitellä ehkä mun näkökulmasta, että ketä täällä oli, että muistetaan varmasti. Minusta oli ihana kuulla, Maisa, sun tarina ja miten sä oot löytänyt uudet teknologiat ja tällaiset niin kuin hahmot sieltä, joka oli tosi ihana näkökulma mun mielestä. Joonas, sä ehkä oot tässä niin kuin paneelissa semmoisena niin kuin dualistisena hahmona, että sä oot sekä kuvataiteilijana että kuvataiteen talon näkökulmasta ja kysymyksiin voit vastata siitä näkökulmasta, mitä itse koet relevantiksi. Mä taas tykkäsin, Ervin, sun tästä metaversum näkökulmasta, että on kaksi maailmaa, jotka on aika samoja, mutta ne myös inspiroi toisiaan. Ja sä oot puhunut myös varjopuolista, joten olisi tosi kiva kuulla niistä tässä paneelissa myös. Ja Jussi, sä taas oot sitten siellä niinku tekoälyn ja taiteen risteymässä. Mua kiinnostaa myös sitten tänään kuulla vähän sitä, että mikä se sun rooli siellä on. Sä mainitsit, että sä oot ohjaaja, mutta sitten samalla sä oot vähän niin kuin taka-alalla. Että tässä on mielenkiintoisia näkökulmia. Mutta aloitetaan ihan siitä uhkasta ja mahdollisuudesta ja mikä tämä teknologian rooli tässä taiteessa on ja mikä se taiteilijan rooli siellä teknologiassa on. Mihin taiteilija asettuu tällaisessa keskustelussa? Ja mä haluan aloittaa, Jussi, susta, koska me kuultiin sun näköalo etenkin siellä niin kuin tekoälypuolelta ja mä haluaisin kuulla siitä, että miten tuo tekoälyn kanssa työskenteleminen on muuttanut sun näkemystä taiteellisesta prosessista? No itse asiassa joo, kiitos. Ainakin mä ajattelen niin, että siis taiteellisia prosessejahan on niin monta kuin on myös taiteilijaa. Eli itse prosesseja on monenlaisia. Ja se, mitä niin kuin omalta kohdalta voin sanoa, että jos mä vertaan tätä Metropolis-taideteossarjaa ja sitten tätä tekoälytaide, Urban AI Art-sarjaa, niin jotenkin en nyt kyllä edes prosessilla oikeastaan voisi verrata toisiinsa. Se on ihan eri juttu, koska tekoäly ainakin itse koen, että on tuonut ihan uuden tavan nähdä ja ajatella ja tehdä taidetta. Se on ehkä se mullistavin oppi, mikä on ollut, että niin kuin se, mitä taidekoulussa on oppinut, niin tietyllä tavalla ei niitä ole voitu opettaa, koska ollaan koko ajan uuden asioiden äärellä. Ja yksi ainakin, minkä kanssa huomio myös on ollut se, että onhan tekoälyn kanssa taiteellessa, missä mä ainakin itse ajattelin sen niin, että se on epäinhimillisen tehokas. Esimerkkinä siihen, että jos mulla menee Metropolis-teoksen, taideteoksen, grafiikan teoksen aikaa kuukausi, tekoäly tekee sen alle silmänräpäyksessä parhaimmillaan. Eikä siis se on niin kuin ymmärtää se sen inhimilliset rajoitteet ja sitten ymmärtää tämän niin kuin teknologian. Mutta ei niin, että se toisi mitään kauhukuvia, vaan se, että niin kuin sanoit, että välillä on assari ja välillä mä otan sen takaisin. Että sitä valtaa siinä pompotellaan puolia toisia. Se, mitä ainakin itse taiteilijana on takaa, että taiteilija on siinä ohjaajan paikalla. Ja meillähän on kenttä täysin vapaa, enemmänkin uhkakuville vastapuolelle, että mä näen sen täydellisenä mahdollisuutena, että tästä voi alkaa ihan uusi taiteen renesanssi sitä kautta, että ihan uusille alustoille, ihan uusille mahdollisuuksia. Kuka muu on se kuin taiteilija, joka sen ottaa haltuun? Aivan ihana vastaus. Kiitos paljon. Maisa, sulla on mikki kädessä, joten pommitan sua seuraavana. Mitäs sellainen taiteilija, jolla ei välttämättä ole teknistä taustaa? Sä puhuit paljon siitä, miten teknologia auttoi sua löytämään sen sun oman tavan niin kuin tuoda sua itseäsi esille. Mitä vinkkejä sä antaisit sellaisille taiteilijoille, jotka toi teknologia tai uudet softat pelottaa? Miten sä koit ton? Niin, no ehkä eniten just nostaisi sen semmoisen niin kuin rohkean kokeilun ja ettei tarvitse tavallaan ajattelisi sitä vähän semmoisena uutena kielenä, ettei tarvitse heti osata niin kuin kaikkea, vaan että just oppisi ne jotain siitä, että saa niin kuin jotain kerrottua sillä. Ehkä just se, että on niin kuin aikaa opetella pikkuhiljaa
Ja myös ehkä aika nopeasti sen niin kuin ulos laittaminen tai sitä kertominen myös motivoi ainakin itseä silleen oppimaan lisää ja myös saamaan semmoista varmuutta, että voi oppia ja sisäistää, vaikka ei olisi sitä tekniikkataustaa. Toi on tosi ihanasti sanottu. Ja mietin just sillä, puhuttiin aiemmin myös, että Linda Liukaksella on ollut tuohon näkökulma kanssa, että hän koki niin kuin HTML-koodikielen semmoisena niin kuin runouden mahdollisuutena, että kielellä voi tehdä jotain hyvin yksinkertaista, sillä voi kirjoittaa Shakespearea, sillä voi kirjoittaa algoritmia tai runoja, että se kielen käyttö on oikeastaan siitä operoijasta kiinni ja hyvinkin tuohon pointtiin, että ei tarvitse osata kaikkea heti. Ervin, sun vuoro niistä varjopuolista. Puhutaan nyt niistäkin, että mitä sä näet siellä NFT-puolella, miten toi koko teknologia lohkoketjuista lähtien on vaikuttanut siihen sun työhön? No ensinnäkin mä erottaisin niinku sen teknologian vaarat niistä vaaroista, mitkä on niinku käyttäjävaaroja. Et ihan niinku missä muussakin alassa tai kulttuurin niinku sektorissa, missä on niinku rahasta kiinni, niin sitten totta kai ihmiset tulee väärinkäyttämään sitä, että mä en ole niinku ehkä siihen syventyä, mutta jos puhutaan puhtaasti tämmöisestä mekanistisesta niinku varjopuolista, niin siis se, että ajatellaan, että se on jotenkin immateriaalista, niin mä pidän sitä niinku vaarana, että jotenkin vieraannutaan siitä, että ei ole olemassa niinku pilvipalveluita, vaan ne on kaikki niinku servereitä jonkun toisen kellarissa. Että ne on kuitenkin kaikki tehty NS-raudasta, nyt koskettaen kaikkia mineraalimateriaaleja. Ja sitten se, että tavallaan se, että jos joku asia on niinku sen teknologian mahdollistamaa, niin se ei välttämättä tarkoita, että se on niinku tarvittua tai niinku hyväksi. Et semmoinen niinku kokeilu, mitä Maisa ehdotti, niin mä sitten taas tosi varovasti lähdin niinku NFT-maailmaan. Et mulla on mennyt nyt 2 vuotta siellä Tesos-pikkuketjussa tehden kokeiluja, koska mä en ole halunnut tehdä mitään niinku semmoista niin pysyvää, että se vaikuttaisi niin kuin mun loppuelämän taiteilijuuteen. Et ehkä mä puoltaisin sitten semmoista fail fast, succeed sooner -ajattelua, mutta niin kuin pienemmällä skaalalla, että jos lähtee niin kuin siitä semmoiselta vähän alemmalta niin kuin tasolta, joka niin kuin mahdollistaa sitten villimmät kokeilut, niin kuin te Kuvataiteen talon tapauksessa esimerkiksi teette semmoinen pilotointi, että ei ehkä haukkaa niin kuin liian isoa palaa kerrallaan, koska moni taiteilijaura on niin kuin päättynyt ennen kuin se edes alkoi, kun jengi on mintannut niin kuin tuhansia taideteoksia. Ja niin kuin taidehistoriassa semmoinen normaali taiteilijan tuotanto elämän aikana on joitakin tuhansia. Et jos sä minttaat niin 10 000 teosta kerralla sun ekana NFTn niin kuin julkaisussa, niin se saattaa aiheuttaa ongelmia. Joo, todella hyvä pointti myös uhkasta, että taiteen liiallinen tuottavaisuus voi olla myös vähän jännää, jos otetaan nuo teknologiset työkalut tuohon käyttöön. No Joonas, mitä sä haluaisit antaa tähän keskusteluun taiteilijana että Kuvataiteen talon näkökulmasta? No ehkä mä voin olla semmoinen yleistäjä tässä näin, että ehkä mä kerron omista ajatuksista hieman ja sitten tuosta Kuvataiteen talosta, että en tiedä, haluanko mä olla tässä, joka avaa tätä tekijäoikeus Pandora-lippaa, mutta Jonkun pitää, eli ole hyvä. Niin, no en voi sanoa, että on asiantuntija tässä näin, mutta on seurannut sitä kyllä näkökulmaa, että kyllä se niin lähtökohtaisesti huolestuttaa, että jos jossain NSL tai näillä isoilla toimijoilla on kaikki materiaali, mikä on niin kuin digitaalisesti niin kuin tuonne nettiin pistetty, ja se, että nämä niin kuin geenailut on koulutettu sillä materiaalilla ja sanotaan, että ei tekijäoikeudet niin kuin suojaa niitä ja sitten se voidaan niin kuin kaupallistaa se materiaali, niin onhan siinä jotain väärää, mutta mun mielestä on tärkeää se, että me niin kuin itse osallistutaan siihen keskusteluun ja sitten me hyödyntää näitä meidän tekijäoikeusjärjestöjä ja hyödyntää näitä niin kuin kansainvälisiä vastaavia organisaatioita ja ollaan siellä, missä näistä asioista niin kuin puhutaan ja tuodaan näitä julki. No ei meillä ole varmaan semmoisia resursseja kuin jollain niin kuin musa-alalla esimerkiksi, että kyllä se, että musat aika nopeasti niin kuin on sitten poimittu pois. Mutta ei mun mielestä kannattaisi sille heittää kirvestä kaivoa, vaan pitää olla vaan aktiivinen ja nostaa näitä asioita esille. No miten sitten Kuvataiteen talo tulee, niin
Mielestäni on hyvä esimerkki tästä, että miten sä olit duunannut sen, että sä et ole tuutannut niitä tonne, vaan sulla on se oma keinoäly tietyllä tavalla käytössä. Et mä ajattelen, että ehkä parhaimmillaan kuvataiteen talo voisi olla sellainen niin kuin turvallinen yhteisö ja turvallinen alusta, missä me voidaan tehdä niitä omia kokeiluja ja kehittää niin kuin turvallisemmin niin sitä, en tiedä kehittääkö nyt teknologiaa, mutta ainakin niitä ilmaisumuotoja. Että turvallinen paikka kokeilla ja esittää taidetta. Kiitos. Olisi kiva ehkä porautua pikkasen enemmän sinne digitaaliseen maailmaan. Ollaan puhuttu vähän sen semmoisesta identiteetistä ja just sellaiset, että taiteilijan ura voi myös jopa loppua siihen, että laittaa liikaa sisältöä näytille. Ja tämmöiset teknologiset työkalut varmasti niin kuin pelottaa, mutta myös haastaa sitä taiteilijuutta. Ja kokeilu, julkinen kokeilu ei ole kauhean helppoa. Et oikeasti menee julkisesti myös tekemään jotain tyhmää. Ja se on ihan normaalia ehkä niinku liiketaloudessa ja tietotekniikassa tämmöinen niinku iteratiivinen työtapa on ihan normaalia, että koko ajan parannellaan, testataan ja useasti myös julkisesti. Mutta mites taiteilijan identiteetti tämmöisessä digitaalisessa maailmassa? Ootte te siellä netissä? Ootte te sama tyyppi, kun te teette digitaalista taidetta, fyysistä taidetta? Ervin, mä haluan, että sä aloitat, koska sulla on niinku 2 hyvinkin erilaista lähestymistapaa tähän. Että oot sä sama tyyppi lohkoketjussa? En ole. Lyhyesti. Mulla oli identiteettikriisi tänä aamulla itse asiassa, koska mä yleensä mun omiin taideavajaisiin, niin mä pistän haalarit tai niinku pelkkää farkkuu, koska se on se kuvanveistäjä minä. Ja sitten NFT-jutuissa niin mulla on yleensä poolo tai neule. Niin kuin, että se on tosi eri tyyppi. Ja sitten nyt tänään oli eka kerta, että ne 2 tyyppiä piti olla täällä molemmat samaan aikaan. Ja ne yleisöt, jotka seuraa mua niin kuin, Instagramissa, missä mulla on lähinnä fyysisiä teoksia, ja sitten Twitterissä, missä mulla on lähinnä digitaalisia teoksia, niin niillä on tosi vähän niin kuin jaettua niin kuin porukkaa. Mä näen sen semmoisena niin kuin platform-riskin vähentämisenä, että kun puhutaan siitä, että jos sulla on kaikki sun kontaktit niin kuin yhdessä paikassa ja sitten se somealusta kaatuu vaikka, niin sitten onko sulla enää uraa vaikka tämmöisessä niin kuin influenceritaloudessa, niin samalla tavalla taiteilijallakin niin mun mielestä on niin kuin terveellistä olla useita niitä koreja, mihin itsensä laittaa, ja sitten tämä tämmöinen jakoidentiteetti ja identiteetin jonkinlainen niin kuin puolittuminen niin on osa sitä, että mä ehkä vähennän sekä nettiplatform-riskiä että mun oman itseni platform-riskiä. Niin, siinä on tämmöisiä lähestymistapoja, mutta nähdään, miten se kehittyy tulevaisuudessa. Että ei se ole sanottua, että ne pysyvät niin erillään. Joo, tämä on tosi mielenkiintoista tuolla lohkoketjupuolella, kun siellä on aika paljon sitä anonymiteettiä. Ja ei tarvitse tietää, kuka sä oot, mistä sä oot, minkä ikäinen sä oot, sukupuolista. Ei ole mitään väliä. Tämä demografinen data ei enää ole niin kiinnostavaa, kun ei ole sitä mainosmallia. Mutta kuitenkin ihmiset haluaa olla ihmisiä. Niillä on jonkinlainen sosiaalinen tarve olla joku. Ja siellä sitten niin haetaan ihan uusia malleja sille, että kuka mä haluan olla, miten mä kerron itsestäni, kun en enää olekaan fyysinen minä, vaan joku virtuaali minä. Sulla, Maisa, on varmaan tähän enemmän annettavaa, kun sulla on niitä virtuaalihahmojakin. Onko ne omia identiteettejä? No, musta tuntuu, että aika varhaisessa vaiheessa mä jotenkin otin ne sellaiseksi niin kuin oman itsen jotenkin tutkimusalueeksi. Ja sitten ehkä se, että niitä on aika paljon Instagramissa ja on rakentanut niin kuin niiden ympärille sitä yhteisöä, niin ehkä se on jollakin tavalla niiden hahmojen paikka, että mä en ehkä itsestäni kauheasti sinne laita. Kyllä nyt joskus jotain, mutta en käytä sitä semmoisena niin kuin oman elämäni dokumentoimisena, vaan enemmän, että se on niin kuin joku niiden asunto. Ja sitten myös on kiinnostavaa just miettiä, tai mä en ole oikeastaan miettinyt sitä sen kauan niin kuin enempää nimenomaan, että se on aika silleen Instagramiin riippuvainen se niiden paikka, ja että voisiko sitä miettiä enemmän, että sitä jotenkin jakaisi sitä. Että se on tosi kiinnostava semmoinen mietinnän aihe. Mä voisin kysyä tästä sitten Jussilta, koska sä olet tehnytkin sitä, että sä oot ottanut sitä sun taidetta ja niin kuin kaupallistanut sen fyysisiksi tuotteiksi. Siellä on kahvia ja suklaata.
miten sä näet tämän sitten, että sun niin kuin taiteilija-identiteetti on myös sitä taidetta, joka elää hyvin monessa eri formaatissa, mutta sitten taas tekoälyn kanssa sä oot ottanut sen niin kuin aika, niin kuin, kun katsotaan Urban Eye-artti, niin ei se ole Jussin. Se on se taide, joka siellä näkyy. Sun naama ei ole siellä. Sun nimi ei ole siellä mitenkään niin kuin johtavassa paikassa. Miten sä näet sen niin kuin teidän yhteistyö? Joo, itse asiassa hyvä kysymys. Mä ainakin koen aina joka kerta, että oli mikä tahansa tilanne lähtökohtaisesti taiteilija. Niin ambivalentti kuin voi olla. Ja tällä hetkellä, kun on tekemissä tekoälyn kanssa, niin koen olevani vaikka tekoälytaiteilija. Mutta ehkä siihen lyhyesti viitata, mitä Maisa hienosti esitelmässä kanssa sanoi, että en mä niinku tavallaan lokeroidu tai ehkä sitä niinku käsityötä tai muuta tekee. Että ei ole sellaista. Toki vaikka nyt voin kutsua itseni taiteilijalähtöisen tekoälytaiteen pioneeriksi, se henkilöityy, mutta varsinkin niin kun, kyllä mä oon aina kelannut niin kun teos edellä. Ja varsinkin tässä tämän Urban Eye-tekoälyn kanssa, niin ajattelen niin, että se viesti voimistuu, kun siellä ei näykään sitä ihmistä. Se tavallaan tuoda se tekoäly siihen päärooliin ja siinä vaiheessa niin kuin tehdä sitten ihminen viedä takaisinpäin tai niin kuin taka-alalle siitä. Ja niin kuin hyvin sanoit, se on ollut ihan tietoinen tämä, että taiteilija on taka-alalla, mutta onhan tämä nykymaailma sitä, että ihan varmasti kysytään kasvokuvaa, henkilöä, mitä sieltä. Se on hirveän mielenkiintoista, tai siis mielenkiintoista aina muille, mutta sitten mä näen digitaalisuudessa taas aina sen positiivisen puolen, että tämä, niin kuin Ervin ja te olette kuvannut hyvin, että antaa mahdollisuutta erilaisille roolille. Tämä niin kuin, ei tämä ole se, niin kuin se Facebook välttämättä koko ajan, vaan tämä antaakin mahdollisesti roolien vaihtoehtoja. Se jos mikä on taas taiteilija-identiteetti, ihan huippuhommaa, että niin, olen taiteilija. Ihanaa. Ihana vastaus. Kiitos taiteilijat. Mulla oli kanssa hauska hetki tässä, kun Anna kysyi, että lähetätkö kuvan tähän paneeliin, mutta mä haluan olla mun avatar. Onko mun pakko olla mun naama? Joo, mä melkein lähetin oma avatarin. Mulla on kanssa enemmän niin kuin digitaalinen identiteetti, ei ole mun kasvot, koska se ei ole se, joka on netissä. Ja se on ollut ihan 90-luvulta asti, että mulla on ollut aina joku pseudonyymi käytössä foorumeilla ja peleissä. En mä ole siellä Marjo Konttinen. Mulla on ihan omia rooleja eri plattoilla ja se oli jotenkin jännä ajatella, että onko mä täällä vai eikö se ole mun niin kuin nettiavatar, joka täällä on. Että hämmentävää olla fyysisessä ruumiissa välillä. Joonas, sä oot täällä sekä fyysisesti, mutta me puhuttiin just tuosta digitaalisesta kuvataiteen talosta, ja sehän nyt on ihan täydellinen esimerkki siihen, että te rakennatte nyt digitaalista identiteettiä ja brändiä asialle, joka tulee olemaan fyysinen. Miten te lähdette niinku yhdistämään noin kaksi asiaa? Niin, en mä tiedä, ei ne varmaan täydellisesti yhdistykään. Eikä se semmoista mun mielestä kannata tehdäkään. Tuntuisi oudolle sille, että rakennettaisiin jotenkin digitaaliseen maailmaan samanlaista, mitä täällä on. Ja varmaan tuon museopuolellakin tätä on niin kuin mietitty. Anna nyökyttelee tuolla noin taustalla. Niin, mä sanoin tuossa aikaisemmin, että meidän se suppila niin kuin kapenee, että tämä on semmoinen niin kuin luova prosessi. Että täältäkin varmaan tulee aika paljon niin kuin vaikutteita siihen, että mitä ja miten siellä tehdään niin kuin asioita. Mä itse ajattelen sen, että tietyllä tavalla on hyvä olla jotain semmoista, no okei, tavallaan täällä vähän kirosana perinteistä, mutta mä tarkoitan sitä, että jos me halutaan jollain tavalla tuoda niin kuin yleisölle sitä taidetta esille, mutta sitä voi tuoda niin monella eri tavalla. Ja mä uskon, että se siellä niin kuin digitaalisessa maailmassa, se voi ottaa niin kuin todella erilaisia niin kuin muotoja. Että en lähtisi sitä niin kuin kytkeä liian vahvasti siihen, niin kuin, että mitä sitten siellä niin kuin fyysisessä talossa tapahtuu. No sitten on tietysti paljon semmoista, mitä siellä fyysisessä maailmassa ei voida tehdä. Mutta kyllä mä uskon, että siellä varmaan niin kuin löytyy niitä niin kuin tämmöisiä tarttumapintoja. Mutta vaikea sanoa vielä, mitä se on. Toivottavasti jotain semmoista, mitä ei ole niin kuin täällä. Just noin, mutta metaversumihan koko idea onkin juuri se, että siellä on mahdollista tehdä asioita, mitä tässä fyysisessä maailmassa ei tehdä. Ja mä tykkään paljon, Kimmo Leväpä käytti viime viikolla sanaa seinätön kokemus, että miksi me tuodaan se fyysiset seinät sellaiseen paikkaan, jossa fysiikan... Seinäkeskeisyys. Niin seinäkeskeisyys, aivan ihana. Sekin, joo. Päästään pois seinäkeskeisyydestä. Meillä ei ole painovoimaa, jos sitä ei pakoteta sinne, niin sehän avaa ihan hurjasti uusia sfäärejä meidän ajattelutavalle ja nettisivuille, 3D-maailmoille. Ihan mahtavaa. Hyvä. Hei, puhutaan seuraavana koulutuksesta, taidoista ja vähän tästä koko taiteen ja taiteilijuuden demokratisaatiosta. Tästä on ollut aika paljonkin puhetta tänään ja itsellekin tämä on jotenkin tullut hirveän
konkreettisesti esille, että mitä se taiteilijuus oikein onkaan, että jos mä teen tätä, niin onko se taidetta? Onko sisällöntuotanto taidetta? Onko se, että mä teen bannereita nettisivulle taidetta? Onko pelit taidetta? Mikä peleistä tekee taidetta? Että niin kuin, konseptinahan se koko ajan elää, ja Ervin, sä puhuit siitä paljon tänään, että mitä ihmettä, jos se alkaa alusta, niin mikä on taidetta nyt lähtökohtaisestikaan. Mutta olisi kiva kuulla teidän, että miten niin tuo taiteilijan rooli on nyt muuttunut, kun kuka vaan voi olla taiteilija. Onko se totta? Miten te koette tämän? Maisa, ehkä sulta lähtisin kyselemään, koska sä käytit hienoa sanaa väärin tekeminen. Ja se oli jotenkin aivan ihana, että onko taiteilija sellainen, joka ottaa työkaluja ja lähtee kokeilemaan ja tekee niille ehkä jotain väärin, mutta huomaa, että tämä on siistiä. Niin, ehkä se on taas jotenkin sen kokeilun kautta tavallaan se, että ei menisi se teknologia edellä, vaan nimenomaan se, että se on se työkalu siihen johonkin omaan visioon. Ja ehkä tuosta siitä demokratisoitumisesta ja siitä, että ei tavallaan enää tarvi ehkä osata niin paljon semmoista teknistä kuin ennen, vaikka tuossa 3D-maailmassa. Esimerkiksi kaikki animointi ja tämmöinen alkaa niin kuin automatisoitumaan. Ja sitten mun yksi ystävä, joka on niin kuin myös 3D-animaattori ja tehnyt paljon niitä hommia niin just, ja on niin kuin ollut tosi innostunut siitä tosi pitkään. Niin viimeksi kun nähtiin, niin oli ihan silleen, että en mä enää jaksa opetella mitään. Et kun mä laitan tuonne tekoälyyn, niin se vaan tekee sen mulle. En mä jaksa silleen opetella näitä niin kuin tekniikoita enää. Ja sitten se kuulosti myös siltä, että se on jotenkin kadottanut myös semmoisen, että mistä se joskus niinku kiinnostui siinä, että voi sukeltaa johonkin semmoisen kaninkoloon ja sitten saada just niitä kokemuksia, että voi ymmärtää ja saada ne toimimaan siellä näytöllä, niin ehkä tavallaan palaan sen käsityöläisyyteen, että sitten se kuitenkin jotenkin semmoinen, niin kuin, ettei vaan sieltä tekoälystä saisi valmiina niitä, vaan että siinä niin kuin ymmärtäisi myös, että mitä sieltä kysyä. Ja jotenkin se pitää yllä myös semmoista taiteilijuuden käsitettä niin kuin itselleni tai semmoista innostusta myös siihen, että niin. Kyllä. Joo, aivan. Ervin, miten sä katsoisit tätä tuolleen just taidehistorian näkökulmasta? Nyt ollaan jo NFT-teknologioissa. Miten ihmeessä tämä niin kuin kaikki liittyy toisiinsa? Niin noi aiemmat semmoiset jonkin sortin murtumakohdat tai murrosvaiheet, niin mitä mä nimesin niin renesanssi ja sitten teollistuminen, niin mä en tiedä, jos tämä menee ihan samaan kategoriaan, mutta nehän tapahtui sen takia, koska luokka ja niin kuin taloustilanteet yhteiskunnassa muuttu ja elämä muuttui niiden myötä, tai ehkä toisinpäin. Mutta kuitenkin niin kuin taiteen puolesta merkityksellistä oli se, että teknologia muutti sekä rahaa että niin kuin elämää. Niin me ollaan nyt ihan semmoisessa samanlaisessa tilanteessa vaan, että teknologia muuttaa sitä, miten me nähdään arvo, miten me kulutetaan rahaa, missä raha on, mitä me nähdään arvokkaaksi nyt, kun meillä on tämmöinen uusi niin kuin tietokone niin kuin maailma, jolla on jonkinlaista niin kuin, autenttisuutta, mitä aiemmin puuttu kaikelta digitaalisuudelta, niin tässä nyt sitten niin me nähdään tulevaisuudessa miten, mutta ehkä mä vertaisin tätä tälleen vähän konservatiivisesti jonkin siihen, kun 2000-luvun alussa niin kutsuttu street art niin kuin tuli perinteiseen taideskeneen isosti. Siinä kesti kauan, mutta sitten vihdoinkin, kun sitä alettiin näyttää isoilla messuilla ja niin kuin biennaaleissa ja niin eteenpäin, se oli superkuumaa muutamia vuosia. Ja sitten nykyään ne keräilijät, jotka tuli mukaan street artin niin kuin myötä, niin sitten vähän kuiskuttelee silleen tapaamille ihmisille niin, että itse asiassa ekana mä tulin niin kuin street arttiin mukaan, mutta nykyään mä kerään kyllä ihan oikeata taidetta. Eli tavallaan, että siinä on tullut semmoinen uusi demografia sen mukana ja sitten se hype on laantunut, mutta se on niinku sulautunut semmoiseksi niinku sivutangentiksi taidemaailmalle. Niin tämmöisenä mä näen NFT-maailman. Tosi hyvä näkökulma. NFT-maailma on hyvin niinku
epätaiteellista siinä mielessä, että ne ei tule sieltä niin kuin taidegalleriamaailmasta. Ne tulee ehkä sieltä niin kuin tietokonepeleistä ja niin kuin alakulttuureista ja talouspuolelta, finanssipuolelta tosi paljon. Ja ne on innostuneet taiteesta. Ja nyt sitten käydään gallerioissa katsomassa ehkä ensin sitä NFT-taidetta, mutta sitten mennään sinne klassiseen galleriaan myös. Et sieltä tulee ihan uutta porukkaa. Mites Kuvataiteen talo ottaa tällaiset ihmiset mukaan sekä taiteilijoina että kävijöinä? Ihan uuden taiteen rakastajat. No kyllä se on varmaan meille yksi ihan keskeinen tavoite, että miten saadaan niinku uusia yleisöjä niinku kuvataiteen ja taiteen ja kulttuurin pariin. Että sit, aina kun tulee tämmöinen tilaisuus, pitäisi heittää tämä, että niinku kuvataidehan on Suomen suosituin niinku kulttuurimuoto. Ja sitten niinku, se potentiaali on vaikka kuinka paljon niinku enemmän. Että sen huomaa tuossa, että kun keskustelee tuttujen kanssa, jotka ei ole ehkä tästä taideskenestä, niin gallerioihin meno jännittää. Että siellä pitäisi niinku, jollain tavalla osaa puhua niistä sisällöistä. Mitä jos joku tulee kysyä multa jotain tai mitä se onkin ilmanen, mitä sieltä voi ostaa taidetta. Niin siis sille, että mun mielestä ihmisiä pitää tavalla tai toisella saada enemmän ja rohkeammin vaan niinku katsomaan sitä taidetta. Ei se vaadi mitään sen ihmeellisempää. Mutta totta kai kyllä se, niin kuin sanoin tuossa alussa, että kyllä niin kuin uudet yleisöt on meidän siinä niin kuin ihan ytimessä. Mutta ei ole mitään varmaa semmoista niin kuin, varmaa keinoa, tai jos olisi, niin Anna olisi varmaan hoitanut se jo tänne näin, että Kiasmaa ja Kansallisgalleria. Tuossa mainittiin just tämä, että miten tulee näitä uusia yleisöjä. Mä kanssa mietin sitä, että kun itse on ollut aikaisemmin tuossa niin valkuvataiteen parissa, nyt ei ehkä kuvaveistossa enemmän, niin siellä puhuttiin just silleen, kun kännykkäkamerat tulee, että apua, mitä se tekee nyt niin kuin valokuvataiteelle. Mä ajattelin, että hei, että niin kuin, tämä on ihan mahtava juttu. Että ajatelkaa, minkä toisen niin kuin taiteenlajin niin kuin potentiaalinen niin kuin harrastajaryhmä niin saa tommosen määrän niin kuin miljardeja potentiaalisia niin kuin harrastajia tai niin kuin siitä mediumista kiinnostuneita. Että kyllä mä näen sitä samaa tässä näin, että toivotaan, että tulee vain enemmän ihmisiä, jotka kiinnostuu niin kuin taiteesta. Ja sitten ehkä vielä tuosta noin, niin kuin, jos mä mietin sitä, että no mikä muuttuuko se taide, en mä usko, että se hirveästi muuttuu. Siellä on kuitenkin aina se prosessi taustalla. Prosessiin voi tulla jotain uusia niin kuin työkaluja ja näin, mutta silti niin kuin, ainakin se taide, jota ihmiset tekee, niin siellä on ainakin niin kuin tekijä taustalla. Ja mä uskon, että niin kuin, ei ne varmaan radikaalisti ne meitä kiinnostavat aiheet niin kuin muutu tässä niin kuin vuosien varrella. Juurikin näin. Mä ajattelin kysyä jotain muutakin kuin taidetta, koska useasti puhutaan siitä taiteellisesta prosessista ja mitä se taiteilijana oleminen on, mutta sitten siihen kuuluu aika paljon myös sitä kaupallista puolta, markkinointia, myyntiä. Pitää osaa jotenkin tuotteistaa joko itsensä tai oma osaaminen tai ne tuotteet, mitä tekee, niitä pitäisi myydä, markkinoida. Miten ihmeessä tämä asia tapahtuu? Onko teillä hyviä vinkkejä, koska tämä on varmasti se asia, mikä on iso haaste. Ja mitä tämä niin uudet teknologiat on tuonut? Onko ne tuonut uusia rahoitusmalleja, omistajuusmalleja? Onko meillä vielä tarvetta välikäsille niin kuin galleristeille, gallerioille ja kuraattoreille tuolla digitaalisessa maailmassa, jossa kenellä vaan on mahdollisuus tehdä mitä vaan? Tarvitaanko me vielä tällaisia erilaisia välikäsiä? Ja onko oikeasti mahdollista, että on taiteilijoita, jotka pystyy tekemään kaiken itse, myymään kaiken itse, pitämään kaiken rahan itse? Onko tämä niinku ihan täysin utopistista? Voiko teknologia demokratisoida myös tätä niinku myymispuolta, rahapuolta? Mä haluaisin Jussi ehkä kysyä sulta ensimmäisenä, kun me puhuttiin vähän siitä, että sulla on ollut niinku taiteellinen prosessi ja nyt sä oot tuonut tekoälyn tähän tekemisen tyyliin. Mutta miten ihmeessä sä aiot myydä taidetta, joka on saatavilla kenelle vaan koko ajan, ja se on oikeasti siellä vaan pari sekuntia? Onko ne tekoälyn tuottamat tuotteet niitä, joita sä voisit vaikka myydä? Niin, hyvä kysymys. Tämä on aina taide ja raha. Ihanaa. Se on, mutta joo, siis tätä Urban Eye Art, mä myyn sitä showna, tai näin on ajatellut. Tekijäoikeus tai esityskorvaus. Vaikka sehän nyt on koko ajan tuolla kaiken kansan saatavilla koko ajan avoimesti jaettavissa, siis tavoitettavuus, mutta sitten kun sitä käytetään jossain, niin se on se yksi tulouttamiskanava, mitä on miettinyt. Ja tähän nyt liittyy just kuvaston tai teoston ja nämä kaikki, että miten tämmöinen striimaus käsitetään
käytännössä joka kertahan neuvotellaan siitä, että teos, joka on jatkuvasti ikuisesti päällä, niin ensinnäkin onko se tunti, puoli tuntia, koko päivää, kuinka monta näyttöä, minkälaisessa tilaisuudessa ja niin päin pois, että aina se määrittäytyy. Mutta tekijäoikeuskorvaus on yksi se, mitä on tuosta ajatellut. Ja sitten onhan mulla tämä on myytävänä NFT-galleriassa tästä Urban AI-artista on Kuvavirrasta ottanut yksittäisiä uniikkeja kuvia, joita voisi ostaa NFT:nä tästä kuratoidusta NFT-galleriasta. Ja tulevaisuudessa mulla on Happy Dystopia-sarja, jota on ajatellut, että taiteilija tekee omanlaisiaan versioita ehkä niin kuin perinteisellä mallilla. Mä otan siltä tekoälyltä taas takaisin ja tuotteistaan sen jonkun näköisiksi tuotteiksi, mutta että niitä voi ostaa myös perinteisellä tavalla ideoita, mutta sitten niistä myöhemmin, kun ne toteutuu. Ei uskalla ennakkoon koskaan sanoa mitään. Aivan. Mutta tuossa oli 3 oikeastaan sellaista. Ihan uusia malleja myös, joka on tosi kiinnostavaa. Että sieltä voi myös pohtia ihan uudenlaisia tapoja kaupallistaa ja tuotteistaa myös tekoälyä. Ihan lyhyesti siihen kaupallistamiseen ja myymiseen, niin sen mä niin kuin haluaisin, tai mulla on yksi yritysjohtaja suoraan sanottuna mulle hyvin, että myymisen mä opetan sulle päivässä, mutta taiteellisuutta en mäkään ihan niin kuin opi. Että se niin kuin taiteilijoille ylipäätään, että se ydinjuttu on se taiteilu, myynti on oma juttunsa. Siinä on tietyt kaaviot, miten tämä yhteiskunta ja ympäristö toimii, mutta juuri tämä digitaalisuus luo siihen nyt uusia pohjia, niin kuin tässä ollaan keskusteltu. Tämä tulee muuttumaan myös sitä kautta. Aivan. Ervin, sulla on fyysistä taidetta gallerioissa, mutta sitten sä teet NFT:tä Tesosiin. Se ei ehkä ole se paikka, missä niinku tehdään miljoonia tällä hetkellä. Ei. Vai? Niin, mä oon päivätöissä, koska mä niinku haluan, että mun on mahdollista luoda sellaisia teoksia, kun mä haluan. Mä luin eilen tämmöisen ihan räävittävän Gagosian gallerian joku haastattelu, tai Gagosianin omassa nettijulkaisussa oli haastattelu jonkun heidän muistaakseni kuraattorin kanssa, ja sitten kysymys oli, että vahingoittaako raha taidetta? Niin sitten tämä ihminen vastasi, että ei, vaan rahan puute vahingoittaa taidetta. Eli tämä oli niinku ihan tämmöinen käänteinen lähestyminen, ja se on niinku, miksi mä oon päivätöissä, koska rahan puute, jos mä joutuisin myymään mun taidetta eläkseni, niin tässä niinku uravaiheessa, kun mä oon, niin se todennäköisesti vahingoittaisi sitä taidetta enemmän kuin se palvelisi sitä taiteilijaa. Ja sama niinku lähestyminen mulla on NFT:iden tapauksessa, että niin, mä aloitin pienesti ja katsoin, että onko siinä niinku mitään järkeä. Nyt 2 vuotta myöhemmin mä oon julkaisemassa ekaa NFT Ethereumiin, jolla ei tehdä miljoonia, mutta se on niin kuin, samassa kaliberissa hinnaltaan kuin sit mun reaalitaideteokset on, mikä on sitten eri kuin Tesos NFT:iden hinnat. Suomeksi sanottuna siis Tesoksessa NFT maksaa joistakin dollareista, niin ehkä alhaisiin tuhansiin voi olla ihan niin kuin huipputaiteilijoiden duunit, ja sitten gallerioissa niin sanotaan joistakin sadoista niin kymmeniin satoihin tuhansiin, niin sitten tässä niin kuin nämä alhaiset tuhannet, mitkä on niin kuin tavallaan Ethereumin normihintoja taideteoksille, niin vertautuu niin kuin, mitä ne on sitten niin kuin pari eksponenttia isompia kuin Tesoksen normihinnat, niin sinne isojen niin kuin tyyppien keskuuteen mennään eka kertaa. Kiitos. Maisa, sä mainitsit sun puheessakin, että sosiaalinen media on ehkä tuonutkin sulle uusia verkostoja, mutta myös kaupallisia yhteistyötä. Digitaalinen media on selkeästi ollut sulle niin kuin se tapa myös sekä löytää ne, jotka rakastaa sun taidetta, mutta jotka haluaa käyttää taidetta sit omassa työssä. Onko se ollut sun ainoa tapa, ootko sä käyttänyt sitä niin kuin ihan tietoisesti, että tämä on se, millä mä myös myyn mun osaamista? No kyllä se on ollut niin kuin pitkälle, niin kuin ainakin tähän asti, että olen nyt silleen lähestynyt tätä NFT-maailmaa. Mulla on ollut sellainen ajatus siitä, että koska mulla on paljon vaikka niitä filttereitä, mitkä voisi olla helppoja semmoisia niin kuin NFT, että kokeilisi tavallaan sitä maailmaa lähestyä. Ja
ehkä just vaikka tämän Instagram-yhteisön ja sen, että on niin kuin laittanut niitä ulos ja jakanut muille, niin on myös tuonut nimenomaan näitä niin kuin kaupallisia asiakkaita. Ja sitten vaikka mä oon mukana tuon Veli, tämmöinen mainostoimisto, viestintätoimisto, niin heidän kanssaan ollaan tehty yhteistyötä myös, ja sekin niin kuin tuli sen Instagramin kautta. Mutta joo, kiinnostaa kyllä semmoiset just uudenlaiset tavat myydä sitä. Ja nytten, joo. Ja ihanaa just, että kun ei ole sitä niin miettinyt aikaisemmin, niin nyt konkretisoituu myös ne tavat, niin jännittävää. Hyvä. Joonas, sä saat viimeisen puheenvuoron. Aletaan sitten laittelemaan paneelia kasaan. Uudet rahoitusmallit, omistajuusmallit taisi olla aika vahvassakin roolissa tuolla digitaalisen kuvataiteen talon strategiassa, että alatte miettimään niitäkin. Onko sulla tuohon jotain, mitä voit jo jakaa? Vielä ei ole mitään semmoista selkeää, mitä voi jakaa. Niin kuin Sanni tuossa aikaisemmin näytti, että meillä on se visiotyö nyt käynnistymässä varmaan tämän kuun lopussa ensi kuun aikana. Ja sen takia pyydettiinkin vähän vinkkejä ja porukkaa niin kuin osallistuu. Et ei ole mitään sellaista niin kuin kiveen hakattua. Mutta toivotaan, että pystytään niin kuin jossain määrin ainakin kokeilemaan tätä. Mutta itse ehkä peräänkuuluttaisin just sitä niin kuin vastuullisuutta. Että niin kuin potentiaalisestihan niin kuin tuot voi avata vaikka mitä tuolta maailmalta ja yhteistyökumppanuuksia ja tällaista, mutta se, että kyllä me taiteilijat yleensä pyritään olla aika tarkkoja sen suhteen, että niin kuin, mihin juttuihin lähdetään mukaan ja minkä takia. Et itse toivoisin, että sitä kautta voidaan viedä siihen niin kuin loppuyhteiskuntaan niin kuin tämmöisiä meidän näköisiä arvoja ja tehdä sen pohjalta sitä yhteistyötä. Ihana loppukaneetti. Kiitos tästä ja kiitos panelisteille. Kiitos yleisölle.